Moikka moikka kaikille! Tervetuloa Laajalahteen, Espooseen. Meillä on tulossa täältä myyntiin ihan mielettömän kaunis yksitasoinen paritalokoti. Ja tässähän on neliöitä 97, eli toimii myöskin ihan hyvän kokoiselle perheelle. Eli nyt me ollaan täällä kodin ihanassa. Mä olen täysin myyty tähän olohuoneeseen. Tilava iso olohuone, valtavan isot ikkunat, joista tulee oikeastaan tulvia valoa tänne kotiin. Ja sittenhän tuossa on pieni puistokaistale tuossa talon takana, eli kun tää on niinku päätyhuoneisto kaiken lisäksi. Tää koti on tosi täydellisesti remontoitu muutamia vuosia sitten. Eli täällä kyllä pääset sisään muuttamaan ilman yhtään minkäänlaista remonttia. Olohuoneesta on käynti tilavaan ruokailutilaan. Heillä on täällä 6 hengen pöytä ja tämä pöytä tuntuu aika pieneltä jopa tähän tilaan. Eli periaatteessa, jos tarvit 8 pöydän, sekin tänne onnistuu hienosti. Ja sitten ruokailutilan takana on kauniisti remontoitu tyylikäs keittiö. Musta keittiön kaappien väri on tosi kaunis. Tää on tällainen harmaa, ehkä hiukan liilaan taittava harmaa. Tosi tyylikäs. Ja kaikkihan täällä on integroituna täällä keittiössä. Kivitasot, oikein kaunis kokonaisuus. Sitten keittiöstä päästään tänne eteiseen ja sitten täältä tuulikaappiin. Ja tässä tuulikaapista on käynti sitten pieneen kodinhoitohuoneeseen. Eli sinne saat tosi kätevästi laitettua pesutornin ja sitten kengät kun tuut sisään ynnä muuta. No niin, lähdetään kurkkaamaan muuta asuntoa. Elikkä lähdetään ensimmäisenä makuuhuonesiipeen. Elikkä makkarit löytyy täällä, eli niitä on 3 kappaletta. Täällä on päämakuuhuone, tosi hyvän kokoinen makkari. Täällä on vaatekaapistot ja sitten vielä vaatehuone tuossa kuvaajan takana. Näette sen sitten vähän tarkemmin tuolta pohjakuvasta. Sitten tässä isompien makkareiden keskellä on vähän pienempi makuuhuone, joka toimii aivan täydellisesti lastenhuoneena tai työhuoneena. Ja myös täällä on hyvän kokoiset kaapistot. Ja sitten 3. makkari löytyy täältä. Todella kaunis pikkuprinsessan huone. Erittäin hyvän kokoinen. Myös tähän makuuhuoneeseen saat mahtua parisängyn. Ehkä se kuvaa hyvinkin, miten hyvän kokoinen tämä tila on. Sitten tästä löytyy WC. Kauniisti remontoitu. Tosi tyylikäs kokonaisuus. Ja sitten viimeisenä tilana on täällä tilava, kaunis kylppäri ja sitten kylppäristä on käynti saunaan. Ja silloin kun ollaan tosiaankin yhdessä tasossa, niin 97 neliötä, täällä on oikeasti tilaa, koska sitten ne portaat ei vie niitä hukkaneliöitä, mikä monta kertaa on niissä kaksitasoisissa. Eli tällainen kauneus on tulossa myyntiin täältä Laajalahdesta, Espoosta. Ja tosiaankin Lumivaaran tie on osoite. Elikkä kun näet tämän videon tai vastaa sun hakuihin, ota yhteyttä, niin tullaan näytölle tänne. Kiitti, moi!